Oh, ystävä, sinä olet sellainen, ihan siinä lähellä. Olen reppu selässä, sinä... Jaa, täällä on kaksi eri... Täällä on eri versioita! Mitäs? Onko tää niinku jälkimmäinen? Mikä me vedetään näistä? Se on se vika, siinä on eri sanat. Joo, vika siis. Vika siis. Säädyttävä jönnitä osa pinseen ulkoa. En muista teidän sukunimiä.